Viime viikko kryptomarkkinoilla oli, suoraan sanoen, aika poikkeuksellinen. Bitcoin tippui kuukauden pohjille ja koko markkina näytti aika punasta. Mutta samaan aikaan täysin vastavirtaa Uniswappi pomppasi yli 20% ylöspäin. Ja tää herättää aika suuren kysymyksen, miksi Bitcoin oikein romahti, mutta Uniswap vaan jatko nousua? Mitä markkinoilla tapahtuu oikein kulisseissa? Ja mitä tää kertoo siitä, että mihin suuntaan kryptot voi seuraavaksi mahdollisesti liikkua? Tämän päivän videossa puretaan tää kuvio auki askel askeleelta. Eli miksi Bitcoin sukelsi 6 kuukauden pohjilleen? Ihan ensimmäinen pointti, että Bitcoinin lasku ei tapahtunut mitenkään suoraan sattumalta. Koko liike alkoi sen jälkeen, kun markkinat alkoi innoitella itseensä uudelleen Yhdysvaltain keskuspankin Fedin odotuksia. Aiemmin markkina toivoi nopeita koronlaskuja, mutta viime viikon data, erityisesti työllisyys ja inflaatio, kertoo jotain muuta. Korkojen lasku saattaa siirtyä myöhemmäksi. Ja koska Bitcoin on nykyään yhä enemmän makrovetoista, korkojen nousupaine iskee siihen suoraan. Riskisijoitusten hinnat laskee, velka kallistuu, likviditeetti vähenee, isot sijoittajat pienentää altistusta. Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että Bitcoinista tuli viime viikolla risk-off-kohde. Eli ihmiset ei halua laittaa niin paljon rahaa enää riskisijoituksiin, jos tämä korkojen lasku siirtyy myöhemmäksi. Kuka on myynyt eniten? Ja mikä mielenkiintoista, myynnistä iso osa tuli lyhyen aikavälin spekulanteilta. Pitkäaikaiset omistajat, ne jotka pitää Bitcoinia vuosia, ei juuri myynyt oikein mitään. Mutta uudet ostajat ja vivutetut tradeajat, aika moni niistä putos pois, ainakin hetkellisesti. Ja sitten se kryptomarkkinoiden klassinen dominoefekti, eli kun hinta tipahti, ihmiset, jotka oli pelannut velkavivulla, niiden positiot likvidointiin ja se kiihdytti tätä myyntiaaltoa. Tää ei ole mikään uusi ilmiö. Kryptomarkkinoilla liike ylös tai alas on lähes aina 2-3 kertaa voimakkaampi kuin osakemarkkinoilla. Onko Bitcoin nyt riski jatkaa alemmas? Jatkuuko tää lasku ylipäätään? Lyhyellä aikavälillä markkinan kannalta tärkeimmät asiat mun mielestä on Fedin seuraavat kommentit, inflaation luvut, USA ja maailman talouden vahvuus ja isojen sijoittajien riskinottohalu. Et jatkaako se laskua vai meinaako se nousta sieltä? Mut ihan isossa kuvassa eihän tää nyt luultavasti ole Bitcoinin kannalta mikään katastrofi. Bitcoin elää makrotaloudesta, niin kauan kun korot ei laske, heiluntaa riittää. Ja nyt tulee tää toinen osa tästä tämän päivän videosta. Eli samaan aikaan kun toi Bitcoin laski, niin Uniswap nousi yli 20%. Miksi? Tähän syy ei ole mikään hype, vaan kokonainen rakenteellinen muutos Uniswapissa. Eli Uniswapilla on työn alla aika iso päivitys niiden koko kolikkoon. Uusi versio ja muutoksia palkkiomalliin, joka voi parantaa tokenin tuotto-odotuksia. Toisin sanoen ekaa kertaa pitkään aikaa markkina näkee, että Unitoken, eli Uniswapin tokeni, voi saada paremman roolin. Samaan aikaan DeFi-sektori näyttää hyvin pienesti, mutta selvästi merkkejä siitä, että pohjas alkaa olla muodostumassa, likviditeetti kasvaa hiljalleen ja korot DeFi-protokollissa on alkanut taas nousta. Ja tässä tilanteessa sijoittajat etsii kovimpia arvon nousukandidaatteja. Uniswap on niistä yksi selkeimmistä. Ja kolmas syy tähän Uniswapin nousuun on puhtaasti tekninen. Uniswapissa oli paljon shortteja. Kun hinta nousi 4-5%, kaikki nämä shortit rupes sulkeutuu, mikä nosti hintaa sitten taas entistä enemmän. Sama homma, mitä tapahtui Bitcoinissa osittain. Ja tästä lopulta tuli se yhden päivän about 20% pomppu. Uniswapin nousu ei siis ollut sattumaa. Se oli fundamenttien, DeFi-trendien ja teknisten markkinaliikkeen yhdistelmä. Mitä tämä kaikki kertoo sitten ylipäätään kryptomarkkinan suunnasta? Kun verrataan Bitcoinin laskuun ja Uniswapin nousuun, näemme yhden yllättävän markkinaviestin, että koko kryptomarkkina ei selvästi liiku ihan täysin samassa paketissa. Aikaisemmin kaikki meni samaan suuntaan, että jos Bitcoin laskee, altcoinit tippuu kahta kauheammin. Bitcoin nousee, kaikki muut serää pikkuhiljaa perässä. Mut nyt Bitcoin reagoi makrotalouteen, DeFi reagoi omaan fundamenttiinsa ja altcoin-markkina elää ihan omassa rytmissään. Tähän kannattaa sijoittajana kiinnittää huomiota. Ja mitä tästä voi oppia? Bitcoinin suuntaan vaikuttaa aika suuresti korkopolitiikka tällä hetkellä. Ja DeFi ja muut altcoinit voi nousta, vaikka Bitcoin laskee, jos niillä on aidosti hyviä uutisia tai päivityksiä niiden teknologiaansa. Ja kolmas oppi,
Markkina ei ole enää ihan 100% sentimenttivetoinen. Fundamentit merkitsee enemmän kuin 2 vuotta sitten. Ja sitten vielä yhteenvetona, koko makromarkkina kiristyi, Uniswap taas nousi, koska protokolla sai selkeitä positiivisia uutisia, ja DeFi-sektori näyttää ensimmäisiä elpymisen merkkejä. Jos haluat lisää videoita markkinoista ja markkinauutisista ja vastaavasta, niin muistakaa tilaa kanavaa ja nähdään ensi videossa.